Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Tänään on tiistai, kello on 4 aikaa iltapäivällä ja huomenna 24 tuntia tästä julkaistaan myyntiin Radeon RX 6800 ja 6800 XT-näytönohjaimet, näytönohjaajan valmistajien itse suunnittelemat mallit. No, tilanne on nyt se, että meillä ei täällä missään ensimmäistäkään custom-näytönohjainta ole. Hyvällä tuurilla ehkä yksi saadaan vielä myöhemmin iltapäivällä tänne toimistolle ja testattuu se seuraan 24 tunnin aikana. Mutta valitettavasti mitään kovin kattava artikkeli ei ole huomenna siis luvassa. Ja valitettavasti vähän tieto olisi tällä hetkellä semmoinen, että niitä ei välttämättä myyntiinkään tuu huomenna keskiviikkona kello 16 kovin isoja määriä, jos yhtään. Näytönohjelmia on kuitenkin tulos myyntiin, mutta ne saattaa tulla vähän myöhemmin. Ehkä myöhemmin tällä viikolla, ensi viikolla. Määrät on toistaiseksi aika lailla kysymysmerkki. Ja homman nimi on nyt se, että koska meillä on näytönohjaajat mitä testata, ja kyseessä näyttää olevan nyt aika lailla paperijulkaisu, niin askarrellaan tällä videolla oma custom Radeon RX 6800 XT-näytönohjaaja. Joo, se AMD:n oma suositushinta oli tosiaan se 610 euroa sille 6800:lle ja 679 euroa tolle XT:lle. Ja nyt tehdään tämmönen oma kolmen tuulettimen malli tähän näin. Mun täytyy nyt vähän hahmotella tähän, mä en oo kauhean usein näitä piirrellyt paperille, kun yleensä on mennyt testatessa nämä viimeiset 24 tuntia, mut piirretään tuohon tuulettimet ja noin. Niin tosiaan sen lisäksi sit vielä, että se saatavuus on vissiin aika lailla ympäripyöreä nolla, niin hintakaan ei välttämättä valitettavasti tule olemaan siellä AMD-suositushintojen tasolla. Vaan tähän voidaan nyt pistää semmoinen hintalappu sitten vaikka 6800 XT-mallille, alkaen sieltä 800 eurosta ylöspäin ja 1000 euroon asti vaikka. Sitten pistetään vielä vähän tänne tämmöisiä väriefektejä. Vaikka noi, vähän liekkikuvioa sinne. Noi. Aika hieno. Noi. Nvidia sai tosiaan ihan aiheellisesti kritiikkiä julkaisun yhteydessä huonosta saatavuudesta, mutta ei se näiden AMD:n uusien Radeoneiden kanssa ole mennyt yhtään sen paremmin. Referenssimalleja oli jonkun verran saatavilla, osa AMD:n kotisivujen kautta tosi hyvään hintaan, ja jonkun verran tuli tuolta Jimsistä ja verkkokauppa.cominkin kautta niitä myyntiin. Nyt oli sitten tosiaan oli sinne custom-mallien aika, josta on ennakkoon puhuttu, että niitä sitten riittää myyntiin. Mutta ilmeisesti tässä on nyt tullut aikatauluongelmia lähes jokaiselle näytönohjaajan valmistajalle, koska tosiaan tilanne on se, että täällä IoT:kin testilabrassa 0 kappaletta niitä tällä hetkellä on 24 tuntia aiemmin, kun ne tulee myyntiin. Mutta jäädään toiveikkaana odottamaan. Todennäköisesti meillä on yksi malli teille kuitenkin huomenna esitellä kirjoitetussa artikkelissa ja videolla, ja kenties lisää tulee loppuviikolla. Mutta joo, tämmöinen informaatiopätkä nyt teille katsojille ja lukijoille tähän ennen myyntiin tuloa, ettette nyt revi niitä ostohousujanne jalasta silloin kello 16 huomenna. Ja jos tosiaan tykkäsit videosta, niin pistä yläpeukku. Ja jos tämmöiset tekniikkaiset videot kiinnostaa, ehkä ei tämmöiset piirustusaiheiset videot, mutta tekniikkaiset videot kiinnostaa, niin tilaa ihmeessä kanava. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro!